Seuraavaksi valmistajan ja Meppikoira lähtövuorossa. Erittäin kova. Ja tämä Meppikoira on ihan eteenpäin. Hän tehdään hyvin harrastajista 108 on lähtönumero, 109 Riinassa, 10 kääntynyt valmistautua. Miksi teitä on 3, 4, 5 mainittu? Tämä on tämmöinen mietintö, että mä mietin vielä. Miksi sä vedit sen niin tuota kautta tuonne ja näin? Aina se, että se on silloin, että se hakee pyörittää helposti tällä muulla. Saat vaan rasvaa. En ole oikein sanonut, että pyörityksiä toimimaan siinä kanssa. Helposti lähtee hakemaan niin. Jos mä jään vähän kiinni, niin kiire lähtee siitä, se lähtee Eikö mä mietin oikeastaan